Ai että, kylmää kahvia. Kylläpä se tuntuu hyvältä. En tiedä, onko kenellekään seuraajista tämmöstä pahaa tappaa, että pitää näpsiä tältä välistä. No mut kun on niin hyvä, annaa. Onko lempi sulla joku paastokausi menossa, kun sä pidät tuota... No syöpäs nyt pois. Jaha, tänne on ilmestynyt tämmösi. Jaa joo. Dön dön dön. Nyt mennään tänne meikäläisen työluolla. Tännekin on tullut tommonen design-lamppu. Tuo on sijoituskohde sinänsä myös tuokin. Mutta en oo siis itse ostanut tuota lamppua, en todellakaan. Nähdään mikä lampukeräilijä on. Oh. Minä tykkään päivän valosta. Siellähän on ihan... Siellä on syksy tulossa. No niin, nyt kun alakurallattelut saatu niin se on sitten käyntiin ja on saatu pitsat tuosta, no vielä näyttää vähän huulinpiilissä olevan käyntiin, niin ruvetaan tämän päivän videolla puhumaan puskaradiotoiminnasta. Mitähän niin kuin esimerkiksi tulla netissä, Facebookissa, niin on Seinäjoen puskaradio, joka kaupungilla on oma puskaradio, niin siellä on semmoinen negatiivinen ilmapiiri ja siellä yritetään jopa niin kuin yrittäjiä niin kuin sortaa alaspäin, että saadaan niin kuin mahdollisimman alas. Mutta miettikää, mitä hallaa se voi tuottaa niille yrittäjille, jos siellä puskaradiossa rupeaa joku rallattelemaan ihan niitä ja näitä, mikä ei välttämättä pidä paikkaansakaan millään tavalla, mikä on voinut syntyä ihan täysin väärin käsityksestä, niin jumalauta, elekää nyt sinne lähtekö lietsomaan niitä asioita. Ja noita kaupunkien omia puskaradioita, kun pystyy kahtomaan oikeastaan muutkin paikkakuntalaiset, niin siinä hieno kahtoa, että jaha, siellä Lapuvan puskaradiossa, niin on tuommoista, että no eipä tarvitse tuollakaan kylässä käydä. Niin sitä voi olla tosi iso negatiivinen vaikutus. Niin kuin, noita puskaradioista seuraa niin kuin, jopa 70 000 ihmistäkin voi katsoa sitä puskaradio-juttua. Niin lähdetäänpä kahtumaan, mitä kaikkea puskaradiosta löytyy tänään. Niin kuin tästä huomattaan, Tesla Clubille joku oli kirjoittanut, että oli Karstulan puskaradio mennyt kysymään, että onko sähköä latauspisteitä. No mitäpä arvaatte, mitä tapahtui sen jälkeen? No nyt on kaikki varmaan mietitty, että mitä hän oho, kamera on vinossa. Mitä tapahtui seuraavaksi sitten sillä Karstulan puskaradiossa, kun joku tuli oikeasti viksusti kysymään, että onko sähkölattauspisteitä mahdollisesti ollut varmaan niin kuin mökillä Karstulassa, koska se on semmoinen mökkikylä, niin mökkikylä, mökkikylä, no joo, siis onhan se kylä varmaan, en mä tiedä onko se edes kaupunki. En nyt lähtenyt tarvemmin selvittämään, mutta siellä on paljon mökkejä, niin todennäköisesti ollut mökillä jossain kerronut miettimään, että missähän sitä saisi ladattua sähköautossa, niin eiköhän siitä synny sitten jumalaton paskamyrsky. Siellä rupeaa kaikki niin kuin sähköautovihaajat, että jumalauta mikä ei, tänne ei tullut edes sähköautoa, sä pysyt pois. Just tämmöistä. Niin kuin. Mutta hei, tämä asia voi ottaa sillä tavalla, että jos sinä nyt sattuu löytymään siellä Karstulassa sähkölattauspiste, toivottavasti löytyy, niin joku sinulle tässä viesti tässä ja vaikka osoitteen, että tuolta löytyy, että sieltä saat ladattua sähköautos. Niin hitto, se olisi ollut hyvä mainos Karstulalle ensinnäkin, kun joku olisi hoitanut sen tilanteen tällä tavalla. Ja sitten toinen, että jos siellä ei löydy sitä sähkölattauspistettä, niin joku olisi voinut kirjata, että valitettavasti ei ole vielä tullut Karstulan sähkölattauspistettä mahdollisesti tulevaisuudessa. Niin olisi saatu niinku oikeasti sille Karstulan kylälle sellainen niinku hyvä mainos, eikä tuolla, että siellä puskaradiossa ruvetaan niinku haukkumaan sähköautoja ja lietsomaan sitä asiaa ja tekemään niinku kaikella mahdollisella tavalla sille toiselle semmoisen niinku jopa paskan viiliksi. Ja sitten niinku tuokin kysyjä, niin se rupesi miettimään, että on parempi ehkä, että ei kysy enää uudestaan mitään. On, tää on kyllä jumalauta nää puskaradiot. On välillä, siis toisaalta ihan hauskaa välillä lukkea, koska siellä ihmiset on niin pihalla tästä maailmasta. No tuossahan se ylin kommentti heti näkyy. Parempi niitä, ettei täältä löydykään, että on kyllä karua porukkaa, perhana. Niin, ja minkä takia mä lähdin nyt ajattelin, että voisin tehdä tämmösen puskaradiovideon niin sanotusti, niin on se, että mä oon nyt hetken aikaa noita puskaradioita sellailu ihan ajankulukseen ja katsellut mitä kaikkea siellä jutellaan, niin siellä on ihan niinku oikeasti hyviä juttuja, ihmiset lähtee kysymään, mutta sinne yleensä tulee sinne kommenttikenttään vaan pelkästään negatiivista. Sitten pahimmillaan voi olla, että ihmiset lähtee niinku ruotimaan jotain tiettyä yrittäjän asioita siellä julkisesti. Ja sitten voi oikein olla oikeasti niin, että se yrittäjä, niin siinä on ollut ihan täysin väärin käsitys, että se ei niinku oikeasti ole tietoinen sitä tilanteesta. Lähdetään tahallaan aiheuttamaan hallaa jollekin yrittäjälle, että saataisiin sen tavallaan toiminta alapuolelle. Voi olla siitä, että on kateellisuutta. Ihan täysin. Tai sitten just sitä, että haluaa ajaa jonkun toisen yrittäjän etuja. Mutta minun mielestä nuo puskaradiot ei ole oikea paikka sille toiminnalle. Mutta sitten jos haluaa pitää niin kuin oikeasti hauskaa tulla puskaradiossa, niin kyllähän noita on kieltämään tuota keskustelua ihan kivaa lukkeen välillä. Esimerkiksi kaikista yleisin keskustelu, ihan sama minkä kaupungin puskaradion meet, niin on sähköpotkulaudat. Jumaan kautta niistä tulee paljon tekstiä. Kyllähän niillä sattuu vahinkoja, mutta sattuu kaikilla muillakin kulkuvälillä, sattuu polkupyörillä. Jopa kävelinkin saattaa sattua vahinko, kun sattuu olemaan oikein hupasossa tilassa, että vaikka kompastuu
kengän nahoissa. Mutta joo, niin sähköpotkulaudat, niistä kyllä saa, niin kuin, ne saa revittyä keskustelua sillä puskaradiossa. Mutta joo, just se, että olihan sillä niitä hauskoja juttuja löytyy tuolta puskaradiosta ja sillä on vielä ihan hyviä juttuja. Jos joku suosittelee jotain, vaikka nyt ruokapaikka. Esimerkiksi mä katsoin, että Seinäjoen puskaradiosta löytyy semmoinen Ideaparkissa, on semmoinen kebab-paikka, niin moni suositteli sitä, niin ehdottomasti, helkkari hyvä juttu. Mä pystyn menemään testaamaan sitä. Mutta just se, kun se piettäisikin tuollaisen rakentavana ja positiivisena, niin ihmiset vois löytää sieltä niitä hyviä juttuja, mutta yleensä se menee siihen sitten, että se ruvetaan niitä negatiivisia kommentteja lyömään ja ihan niin kuin hirveässä nettiraivossa. Siinä on muuten seuraava video idea joskus tulevaisuutta. Nettiraivo. Häh? Pitäisikö siitä tehdä video ja tehdä kaiken näköisiä hyviä juttuja? Mutta joo.